Oikein mahtavaa päivää ja tervetuloa kuuntelemaan ja tällä kertaa myös katselemaan mun neljättä podcastiani. Mä en oikein tiedä, pitäisikö tätä kutsua nimellä podcast enää, koska tää myös videoidaan, eli olisiko tää sitten nimellä vaikka videopodcast. Mä en tiedä. Mä paljon netistä kaivelin juttuja ja on tässä itse asiassa koko ajan miettinyt, että pitäisikö mun laittaa näitä mun podcasteeni tänne YouTubeen, koska täällä on paljon hyviä puolia siihen ja monethan tekee sit sellaista, että ne laittaa pelkästään jonkun staattisen kuvan pyörimään siinä YouTubessa, kun se ääniraita on siellä taustalla, mutta mä en oikein siinä näe sit niinku mitään mieltä, eli jos mä näitä niinku laitan YouTubeen, niin mä laitan myös videon siihen messiin, koska kyllä se ehkä joillekin ihmisille antaa jotain enemmän, että pystyy katsoa vähän kasvon niin kuin ilmeitä tai liikkeitä tai mitä tahansa. Ja jos ei ole niin kuin tiedä, minkä näköinen kaveri siellä puhuu, niin sen voi sitten näiltä videoilta tsekkailla. Mutta jos sä tykkäät mieluummin kuunnella, niin me ihmeessä kuuntelemaan, se ei ole mikään välttämättömyys, että tää pitäisi katsoa, ja niille, jotka tuleekin YouTuben kautta, niin mä kehotan teitä ennemminkin kuuntelemaan tätä kuin seuraamaan siinä, koska nää ei ole mitenkään erikoisesti kuvitettuja videoita niin kuin mun muut videot, vaan nää on tarkoitettu kuunneltaviksi. Yksi todella hyvä puoli siinä on, että näitä laittaa YouTubeen, nimittäin täällä ihmiset pystyy tosi helposti kommentoimaan näitä videoita, tai tässä tapauksessa podcastia, koska noissa perinteisissä äänialustoissa, esimerkiksi kun se Podbeani, mihin mä laitan, niin ei siellä ole semmoista mun käsittääkseni samanlaista kommentointimahdollisuutta, eli se on tässä ehdottomasti tämän YouTuben yksi parhaita puolia. Tämän kerran aiheena meillä on sellainen bändi kuin Mayhem. Ja vielä tarkalleen siitä tämän Mayhem-bändin laulaja, jonka taiteilijanimi oli Dead, niin kuin kuolema. Tästä voitte jo hieman päätellä sitä, että minkä tyyppisestä musiikista on kysymys. Ja niille, jotka ei Mayhemia tunne, niin kyseessä on siis black metal -yhtye 80-luvun loppupuolelta ja 90-luvun alkupuolelta. Ja oli näitä suuria norjalaisia black metal -bändejä, mitä siihen aikaan oli. No, mistä tämä koko idea lähti, niin oli tosiaan mun edellisessä videossa, missä viimeisenä niistä kuumottavista mielenterveyden häiriöistä oli tää Cotardin syndrooma. Niin kun mä tein sitä videoa, niin mä aika nopeeta hoksasin, että tää on mulle niin kuin jostain muualtakin tuttu, tää sairaus. Ja hetki siinä piti miettiä, kunnes mä sitten keksin sen, että mikä se yhteys on. Eli jos te ette ole kattonut sitä videoa, tai vaikka olisittekin kattonut sen, niin tässä tulee pikku briefi vielä siitä Cotardin syndroomasta, eli millaista sairauksesta oli siis kysymys. Tämähän oli näistä käsitellyistä sairauksista ehkä ne niin kuin kaikista tämmönen pelottavin tapaus, eli ensinnäkin tähän sairauteen liittyy paljon itsemurhaan liittyviä ajatuksia. Ja vielä niin kuin kuumottavampana puolena tässä sairaudessa oli se, että ihminen ajatteli, niin kuin eläessään, niin ajatteli, että hän on kuollut. Tai vaihtoehtoisesti oli myös tämmöisiä taudinkuvia, että ajatteli ihminen olevansa kuolematon. Ja tämmöiset niin kuin todella isot ja erikoiset ajatukset, niin ne vaikuttaa tietysti vielä niin kuin lisää siihen ihmisen psyykkeeseen ja varmasti estää käytännössä täydellisesti normaalin elämän elämisen. No,
näiden lisäksi tässä oli vielä myös se puoli, että ihminen kuvitteli, että hänen kehonsa mädäntyy ja ihminen pystyy haistamaan tämän mädäntymisen ja ihminen myös niin kuin ajattelee sillä tavallaan, että hänen niin kuin elintoimintonsa on pysähtynyt. Eli esimerkiksi se, että ihmisellä niin kuin voidaan ajatella, että oma verenkierto vaikkapa ei toimi tai sydän on lahannut lyömästä. Eli tämmöisiä tosi psykoottisia ajatuksia. Ja tosiaan kun mä tein sitä, niin mä huomasin hyvin nopeeta sen, että nämä oirekuvaus on hyvin pitkälle sellainen, mitä tästä Mayhem-yhtyeen laulaja Deadistä on kerrottu. Ja Mayhem on ollut viime aikoina muutenkin esillä niin paljon kuin tommonen vanha 90-luvun alkupuolen black metal-yhtye voi olla. Muun muassa Mayhem kävi kiertueella Tampereella viime, enpäs nyt muista, olisiko ollut vuosi takaperin. Mä olin katsomassa sitä konserttia ja oli kyllä kaikessa rituaalisuudessaan mielenkiintoinen niin kuin kokemus käydä kattoo. Tämän lisäksi tässä Mayhemista on tehty ihan hiljattain elokuva, jonka nimi on Lords of Chaos, jossa sitten käydään tavallaan Mayhem ja niin kuin sen bändin jäsenien niin kuin taival sieltä alkupisteestä läpitte eteenpäin. Ja jos seuraatte YouTubessa ehkä tämmöstä henkilöä kuin Vark Vikernes, on tämmöstä kanavaa pitää kuin Tulean Perspektive, niin hän on entinen Mayhem-bändin basisti ollut siellä alkuaikoina ja liittyy hyvin vahvasti tähän bändiin muutenkin, niin hän omissa arvioissaan dissasi tämän elokuvan aika täydellisesti ja mä niin kuin tavallaan ymmärrän sen ihan hyvin, koska kun on kyse noinkin tommosesta niin kuin arasta aiheesta ja muutenkin tommosista asioista, johon liittyy paljon epäselvyyttä ja on ahdistavuutta ja pelottavuutta, niin niiden muisteleminen tekee varmaan aika kipeetä. Ja sit vielä mä kerron tuossa vähän myöhemmin, että miksi Vark on niin oleellinen osa Mayhemin historiaa, niin ehkä sekin sitten vähän valottaa hänen negatiivista suhtautumistaan tähän elokuvaan. Mutta tosiaan Mayhemillä oli laulaja, jonka taiteilijan nimi oli Dead. Ja tän Deadin oikea nimi oli tällainen kuin Per Yngve Olin. En tiedä miten lausutaan, tämä oli ruotsalainen kaveri ja kutsuttiin myös nimellä Pelle. Tai sitten tällä taiteilijan nimellään eli Dead. Mä en väitä tässä nyt sitä, että mä olisin varmasti nyt tehnyt tässä jonkun hyvän diagnoosin tästä Deadistä, että hänellä olisi varmasti tää Cotardin syndrooma. Se ei ole mun tehtäväni niin kuin millään tavalla. Mä niin kuin havainnoitsen ja mietiskelen ja tulkitsen sillä omalla niin kuin ajattelutavallani näitä. Ja voi olla, että mä oon myös väärässäkin, mutta kun mä kerron teille nyt näitä yhtymäkohtia, niin voitte muodostaa oman mielipiteenne ja sitten kertoo mulle missä tahansa, vaikkapa YouTuben kommenttikentässä tai Instagramin yksityisviestillä, että päädyttekö te samaan lopputulokseen, mitä meikäläinen. Eli Dead oli hyvin värikäs persoona. Se on yksi tunnetuimpia hahmoja siitä skenestä. Sen teki tunnettavaksi esimerkiksi sen tosi niin kuin erikoiset lava-esiintymiset. Muun muassa hän viilteli itsensä lavalla ja muutenkin käyttäytyi melko brutaalisti. Mutta tämän lisäksi hän muun muassa ennen keikkaa hengitteli paperipussista. Ja tähän paperipussiin oli sitten niin kuin laitettu kuollut korppi. Ja tämä Dead ajatteli näin saavan jotain
ehkäpä lisäboostia tähän keikalle ja semmoista kuolemameininkiä. Ja nyt kun sitä ajattelee tälläin niin kuin ulkopuolisen niin kuin ajatusmaailmassa, niin kuulostaa kyllä aika hurjalta meiningiltä. Tässä ei ole vielä kaikki Deadin omituisuudet, nimittäin hän myös hautas esiintymisvaatteensa pari viikkoa aikaisemmin maahan, että niissä olisi semmoinen kuoleman löyhkä, kun hän meni sitten esiintymään. Eli aika tämmöinen niin kuin, sanotaanko, erikoinen tapaus, ja näitä voitte niin kuin varmasti käsittää, että kyseessä oli myös hyvin tämmöinen itsetuhoinen kaveri, joka yritti itsemurhaa useita kertoja ja sitten vuonna 1991 onnistui siinä. Mutta selvin ehkä niin kuin yhteys tähän Cotardin syndroomaan oli pätkä sen itsemurhaviestissä, ja mä luen teille nyt pienen otteen siitä. Eli siinä sanottiin näin: "I am not a human. This is just a dream. And soon I will awake. It was too cold and my blood was frozen all the time." Eli vapaasti suomennettuna niin Dead sanoo, että hän ei ollut ihminen, että tämä kaikki on vaan unta, ja pian hän sitten herää, ja sitten siinä lopussa, että on liian kylmä ja veri on koko aikaa jäätynyt. Eli tässä on itse asiassa kaksikin tämmöistä aika selkeätä niin kuin yhtäläisyyttä tähän Cotardin syndroomaan, eli se, että ei koeta olevan niin kuin elossa oleva ihminen ollenkaan, vaan ollaan jotain muuta. Ja sitten tämä loppu, että veri oli koko aikaa jäätynyt, eli ilmeisesti tarkoitetaan, että oli pysähtynyt verenkierto. Ja nämähän on aika selkeät niin kuin yhtymäkohdat tosiaan siihen sairauteen. Tämän Deadin kuolemaan liittyy paljon tämmöisiä pelottavia muitakin puolia kuin pelkästään hänen itsemurhansa. Nimittäin kun tämä Dead löydettiin, niin sitä ei suinkaan löytänyt paikallinen poliisi tai satunnainen ohikulkija, vaan hänet löysi sitten tämän Mayhem-bändin johtohenkilöitä, hahmoja, miten nyt kukin haluaa ajatella, mutta kitaristi, jonka taiteilijanimi oli Aeronymous. Aika hankala nimi niin kuin monilla näillä black metal-sankareilla oli. No, mitäs luulette, kun tämä Aeronymous löysi tämän Deadin kuolleen ruumiin sieltä? Et mitä hän teki? Aika moni tavallisella ajattelulla varustettu ihminen varmasti soittaisi poliisille. Näin mä ainakin voisin kuvitella, että mä tekisin vastaavanlaisessa tilanteessa. Mutta Aeronymous oli pikkusen erilaisella ajatuksilla liikenteessä. Hän nimittäin ei soittanut poliisia, vaan käppäili läheiselle huoltsikalle ja osti sieltä sitten kameran. No, mitäs veikkaatte, mitä hän teki tällä kameralla? No, hän sitten meni sinne itsemurhapaikalle ja räpsi sitten kuvia tästä kuolleesta bändikaverista. Eikä siinäkään vielä kaikki, vaan nämä kuvat sitten päätyi myöhemmin erilaisiin yhteyksiin. Niitä löytyy netistä, ja yksi näistä kuvista on myös Mayhemin yhden tämmöisen bootlegin kannessa. Eli bändi sitten paino itsemurhan tehneen bänditoverensa kuvan tämmöisen levyn kanteen. Aika uskomatonta ja sairasta meininkiä. No, tämä ei niinku lopu vielä tähän, vaan tämä Aeronymous myös tarinan mukaan, tämä ei välttämättä ole totta, mutta ainakin monet lähteet näin väittää, että se olisi ottanut myös näitä Deadin kallon palasia ja tehnyt niistä kaulakoruja, jonka jälkeen hän olisi sitten antanut näitä kaulakoruja erinäisille Norjan black metal -piirien vaikuttajajäsenille.
siihen aikaan, kun se skene oli muutenkin tosi vahvana siellä Norjassa, niin siinä oli tämmöinen niin sanottu musta sisäpiiri, tai miten sitä nyt haluaakaan sanoa, joka kokoontui sitten tämän Euronymouksen levykaupassa, joka sekin sattumoisin on nimetty nimellä Helvete. Ja tämä sijaitsi Oslossa, niin sen levykaupan kellarissa oli sitten tämmöiset kokoontumiset, ja tämän porukan jäsenille näitä kaulakoruja sitten jonkun tarinan mukaan jaettiin. Näihin kannattaa aina suhtautua niin kuin kriittisesti ja semmoista harkintaa käyttäen, koska niin kauan kun musiikkia on ollut, niin on pyritty sokeraan ihmisiä erilaisilla tempauksilla, ja kun me puhutaan tämmöisestä musiikkityylistä kuin black metal, joka avoimesti flirttailee esimerkiksi saatanan kanssa, niin silloinhan se shokkiarvo tietysti haetaan mahdollisimman sieltä pimeältä puolelta, eli just tämän tyyppisillä tempauksilla. Mutta ihan yhtä hyvin tämä on siis tottakin, eli tästä on vaikea sanoa, mutta nämä kaksi asiaa, ainakin tämä valokuvien ottaminen on ihan tunnustettu juttu, koska niitä valokuvia tosiaan päätyi siihen levyn kanteen. Tällä Deadillä oli paljon muitakin niin kuin tämän itsemurhaviestin lisäksi tämmöisiä tähän Cotardin syndroomaan liittyviä ajatuksia, eli hän useasti toisteli sitä, että hän ei ole ihminen ja hän on jostain muualta, hän ei ole tästä maailmasta niin kuin ollenkaan. Ensimmäisen kerran nämä ajatukset oli kuulemma tullut hänellä jo lapsena, muutaman vuoden iässä hän oli ajatellut näin. Ja esimerkiksi Mayhemin ensimmäisellä levyllä, johon tämä Dead oli tehnyt sitten sanotuksia, niin tyypillisesti tämmöiset black metal-yhtyeet oli hyvin saatanaan liittyviä sanotuksia, mutta tällä Mayhemin ekalla levyllä se oli enemmänkin kerto siitä niin kuin toiseudesta ja toisessa maailmassa elämisestä ja kaikesta sellaisesta niin kuin paljon niin kuin diipimmästä asiasta ehkä. Eli siinä myös niin kuin nämä Deadin ajatukset tulee aika selkeästi esille. Tämän levyn nimi oli The Mysteries Dom Satanas, joka monien, tämän käsittääkseni latinaa, niin latinan tuntijoiden mukaan niin on väärin kirjoitettu. En nyt muista, mikä kohta tästä oli väärin kirjoitettu, mutta joku kuitenkin. Eli tässä on näitä mun mielestä aika selkeitä yhteneväisyyksiä siihen Cotardin syndroomaan, ja mun mielestä nämä kyllä kulkee aika käsi kädessä. Jos haluatte vielä tietää, miten Mayhemin tarina sitten tämän Deadin kuoleman jälkeen jatkui, niin tässä vaiheessa sitten mukaan hyppää tämä herra Varg Vikernes, joka siis soitteli bassoa siinä levyllä. Hänellä oli oma tämmönen bändi, jonka nimi oli Pursum, ja tämän Pursumin levyjä sitten julkas tai myi tämä Helveetten musiikkikauppa, ja tämä Varg Vikernes riitaantui tämän Euronymouksen kanssa käsittääkseni jostain näistä levyjen royalteista, ja hommahan päättyi sitten lopulta siihen, että toi Varg matkusti tapaan tätä Euronymousta, ja sitten tuli pikku kahnaus, ja lopulta Varg sitten murhas tämän bänditoverinsa ja istui sen jälkeen sitten useita vuosia, olisiko lähes 20 vuotta vankilassa sen jälkeen. Ja tosiaan nyt pitää YouTube-kanavaa nimellä Tulean Perspektive, eli jos kiinnostaa enemmän hänen näkemyksensä tästä Deadistä tai ylipäätänsä black metallista ja Mayhemistä, niin menkää kattoon äijän videoita, mutta suhtautukaa niihinkin tietynlaisella varauksella, koska kyseessä ei ole mikään ihan tavallinen heebo.
tässäpä alkaisi olla tää tän kerran jakso, ja tätä oli loppupeleissä tosi jees tehdä, vaikka toi kamera tossa pyörikin koko ajan. Itse asiassa se ei juurikaan haitannut meikäläisen meininkiä, ja aika niinku vapaasti tässä sai jutella ajatusten virtaa. Toki mulla on tässä tukisanalistaa ja joitakin nimiä, koska mä en näe mitään syytä, miksi ne pitäisi opetella ulkoa. Toivottavasti tää podcast ei aiheuttanut sulle traumoja ja sä saat tulevina öinäkin nukuttua ihan hyvin. Maailma on paha paikka ja täällä on tapahtunut monenlaisia hirveyksiä ja tässä oli niistä hirveyksistä yksi tarina. Mä oon suuri musiikin ystävä ja muunkinlaisen musiikin ystävä kuin black metallin. Toki kuuntelen myös sitä, mutta hyvä musiikki on mulle aina hyvää musiikkia ja ehkä jotain musiikkiaiheisiakin juttuja tällä kanavalla saatetaan joskus nähdä, varsinkin jos ne on tämmösiä vähän erikoisempia tapauksia ja liittyy johonkin mystiseen tai muuten erikoiseen tapahtumaan. Kiitos, että kuuntelit tän. Kiitos, että katsoit tän. Toivottavasti tää ei ollut virhe laittaa tätä YouTubeen. Voitte, ne jotka katsotte tätä, niin heittää kommenteissa, että miten tämmönen sisältö teihin uppoo, tämmönen rauhallisempi kerrontatyyli. Ja mua kiinnostaa tietää, että kun te pistitte tätä YouTubesta pyöriin, niin kuuntelitteko te sitä vai katoitteko te tätä mun pärstääni, joka tässä höpöttää. Joka tapauksessa ensi viikolla normaalisti keskiviikkona uusi video. Ja sunnuntaina sitten taas uusi podcasti ja aiheita en vielä kerro, mutta tietysti lupaan sen, että mielenkiintoista settiä on luvassa. Eli nähdään ja kuullaan sitten silloin. Se on moi.